Hyvää huomenta kaikille. Ja jos lähdetään tähän aiheeseen, että mitä on RAI-vertailukehittäminen. Tähän ensimmäisenä on ottanut Anja Noron tekemän dian tästä vertailukehittämisestä. Ja täällä vasemmalla puolella on tämä määrittelyä. Eli vertailukehittäminen on parhaista käytännöistä oppiminen. Ja 15 vuoden aikana, kun RAI on ollut nyt käytössä Suomessa, niin me on näistä hyvistä käytännöistä saatu aina kuulla näissä RAI-seminaareissa. Ja näistä on myös sitten tuolla THL:n nettisivuilla myös saatavilla näitä esityksiä, jos on kiinnostunut. Ja sitten vertailukehittäminen on myös tämän oman toiminnan vertailua joko siellä yksikön, siellä organisaation sisällä yksiköiden välillä, tai myös sitten samankaltaisten yksiköiden välillä. Ja sitten pystyy vielä seuraamaan sitä omaa toimintaa ajassa. Mutta miten sitten mahdollistetaan tämä vertailukehittäminen? Niin siinä on tämä tietolähteet. Eli tämä vertailutieto rakentuu näistä asiakkaiden RAI-arviointitiedoista, mikä te puolivuosittain lähetätte tänne THL, tai siirrätte tiedon tänne THL, ja täällä päässä sitten tehdään yksikkötason palautetieto, mutta myös sitten tuo organisaatiotieto. Ja sitten erillisenä tiedon keruuna on nämä toimintatiedot, mistä saadaan tätä henkilöstötietoa, henkilöstörakennetietoa, ja sitten on vielä erillinen tiedonkeruu tästä kustannustiedoista. Ja tähän RAI-vertailukehittämiseen kuuluu aina sitten tämä RAIn käyttöönotto, ja mä menen sitten vähän tarkemmin tähän käyttöönottoon, kun menen tätä esitystä eteenpäin. Ja tässä vertailukehittämisen ideana on se, että muutos on mahdollista. Ja silloin, kun lähdetään miettimään sitä omaa toimintaa, että saadaan sen näkyväksi, ja me kysytään sellaisia kysymyksiä, että mikä tilanne meillä on, mikä muuttuu, mikä pitäisi muuttua, mihin me pyritään. Mutta sitten myös huomioida se, että muutos vaatii aikaa. Tämän kuvan mä olen ottanut tuolta hankeraportista hyvinvointia ja laatua vanhuspalvelulain toimeenpanohanke, ja tämä on viime vuodelta. Ja tuossa pystypalkeissa on niinku tuotu esille sitä, mitä RAIsta saatavaa tietoa on. Ja sitten tässä vaakapalkeissa, jos tuo alinta katsoo, niin on se, että miten tuo hoitaja pystyy käyttämään tätä asiakkaan RAI-arviointitietoa siinä, että tarkastelee sen asiakkaan palvelutarvetta näiden toimintakykymittareiden avulla ja pystyy tekemään myös sitten sen palvelu- ja hoitosuunnitelman. Mutta näiden toimintakykymittareiden lisäksi myös RAIsta saa sen tiedon, mikä tulee nää CAPSien ja RAPSien muodossa, joka kertoo sitä asiakkaan voimavaroista. Niin niillä tiedolla pystyy rakentamaan sen tavoitteellisen palvelu- ja hoitosuunnitelman. Sitten lähiesimies pystyy tarkastelemaan sitä yksikön toimintaa tämän RAI-vertailutiedon avulla. Eli näiden toimintakykymittareiden lisäksi pystyy tarkastelemaan sitten sitä asiakasrakennetta, eli tämän RUC-asiakasrakenneluokituksen pohjalta ja siihen liittyvä tämä kustannuspaino, mutta myös sitten tämä hoidon laatua, jota kuvaa nämä laatuindikaattorit. Ja sillä tavalla pystyy niin katsoa, että miltä meiltä niin kuin toiminta näyttää. Sitten tähän taktiseen ja strategiseen johtamiseen tämä RAI-vertailutieto antaa myös sitten sitä käyttöarvosta tietoa sitten, että miten me niitä voimavaroja kohdennetaan ja miten, minkälaista tämä meidän palvelu on. Sitten mä lähestyn tätä vertailukehittämisestä siitä näkökulmasta, että miltä tämä on tuntunut, että mitä on tämä RAI ja RAI-vertailukehittäminen. Ensimmäisen kerran kuulin 2002 RAIsta silloin, kun pääsin tuonne Kokkuneen vanhainkotiin osastohoitajaksi hoiva-osastolle. Ja edellisenä vuonna oli 2 osastoa aloittanut RAIn käytön. Ja 2003 sitten laajennettiin näitä, se oli pilottivaihe, niin näitä osastoja ja oma osasto sitten pääsi mukaan tähän, josta olin kyllä tosi tyytyväinen, koska halusin semmoisen työvälineen, millä pystyin niin kuin näyttämään, että minkälaista se meidän työ on
ja mitä meillä, niin kuin, miten asukkaat voi. Ja sehän oli kaikki uutta, se raihin liittyvä tieto, ja se, muistan, että se oli vähän semmoinen kaoottinen olo, että oli niin kuin kaikki pitää, niin kuin, tuli niin kuin uutena. Ja itsellä ainakin meni siinä alkuvaiheessa vähän, että mikä on siihen sekaisin, että mikä on RAI-arviointiin liittyvää ja mikä on RAI-vertailukehittäminen. Mutta se into oli niin kova, että halusi oppia tätä RAIn hyödyntämistä, että pikkuhiljaa ne palikat rupesi kolahtelemaan paikoilleen. Ja, mutta se mikä siinä on, että vaikka mekin elettiin siellä Tampereella, siellä Koukkuniemessä pilottivaihetta, eli pitää organisoitua. Eli on joku ihminen, joka tukee niitä hoitajia ja esimiehiä siinä, että miten on nämä arviointitiedot, miten me tehdään sitä arviointia, miten me hyödynnetään arviointitietoa. Ja siihen alkuvaiheessa olin, tein osastonhoitajan työn ohessa sitä ohjausta, mutta meitä oli myös toinen, Arja-Liisa Heikkilä, oli myös osastonhoitaja silloin, ja me yhdessä niin kuin tehtiin sitä tukemista. Ja sitten siinä kohtaa alussa meni vähän itselläkin sillain, että niin kuin liikaa niin kuin ajatteli sitä arviointikuukautta. Meillä olisi ollut mahdollisuus puolen vuoden aikana ruveta tekemään niitä arviointia silloin, kun me aloitettiin siellä osastolla tekemään. Ja me niin kuin liian paljon laitettiin siihen arviointikuukauteen. Kuukauden aikana 43 asukkaan arvioinnit. Ja sehän tarkoitti sitä, että seuraavana puolen vuoden päästä ne oli taas kaikki niin kuin siinä samassa, että siitä tuli semmoinen vähän kuormittava piikki, kun olisi ollut se ymmärrys, että kannattaa jaksottaa niitä arviointia sen puolen vuoden ajalle. Ja ihan sieltä alusta asti, silloin kun me odotettiin aina sitten, kun tuli tämä palautetieto, tämä vertailutieto meille takaisinpäin, niin me yhdessä pidettiin tämmöisiä palautetilaisuuksia, missä oli sitten nämä mukana nämä pilottiosastot, mutta myös sitten muu henkilöstö. Ja niin kuin sillä tavalla niin kuin tarkasteltiin sitä toimintaa. Ja tämä käyttöönottovaiheessahan on monta eri vaihetta. Että ensinnähän me opitaan, että miten tehdään se RAI-arviointi. Ja seuraavana vaiheena, että mitä on nämä tiedot. Miten käytetään mittaritietoa, miten käytetään tunnuslukuja, laatuindikaattoreita. Tähän olen ottanut ylilääkäri Jussi Ripsaluoman näkemyksiä tästä käyttöönottovaiheesta. Eli ja olen ihan samaa mieltä hänen kanssaan näistä asioista. Eli pilottivaiheessa sitoutuminen oli puutteellista. Ja se vaikutti osittain se, että kolmasosa osastoista teki raita siellä Koukkuniemessä. Eli, ja sitten oli myös epävarmuus siitä, että miten tämä jatkuu, että tuleeko tästä meille pysyvä työväline. Ja se, että millä me sitoudutaan tekemään, että se on tärkeää se, että me koetaan, että tämä on meidän työväline. Ja sitten se, että on tärkeää, että on riittävä koulutus siinä käyttöönottovaiheessa ja myös sitten jatkossa. Vuonna 2006 Tampereella oli sitten se poliittinen päätös, että RAI tuli tuohon laitoshoitoon, koko laitoshoitoon työvälineeksi. Ja samana vuonnahan tuli sitten sieltä Länsi-Suomen lääninhallitukselta se huomautus liian vähäisestä hoitajien määrästä. Ja tämän pohjalta sitten tehtiin tämmöinen raportti Koukkuniemen vanhainkodin asiakasrakenne ja hoidon laatu. RAI-järjestelmä arvioituna 2006-2007, eli tässä käytettiin RAI-vertailutietoa pohjana. Ja tässä raportin tavoitteena oli kertoa, mitä tapahtui asukkaiden hoidon tarpeelle, mitä tapahtui hoidon laadulle, missä ja miten hoitajalisäys näkyy. Ja tähän on nostanut tästä raportista nämä päälöydökset. Eli näillä asukkailla hoidon tarve kasvoi seuranta-aikana, ja toi hoidon laatu säilyy keskitasoisena ja tämä hoitajalisäys, 103 hoitajaa, tarvittiin asukkaiden lisääntyneeseen hoidon tarpeeseen. Mutta mitä tapahtui?
laatu parani. Ja sitten, että kun lähdettiin niin kuin miettimään, kehitettiin, seurattiin ja juurrutettiin näitä hyviä käytäntöjä. Ja mä oon tähän nyt nostanut semmoisia, mitkä tuli niin kuin näkyviin tässä seuranta-aikana, että psykoosi ja unilääkkäiden käyttö väheni, ja kivunhallinta parani, painehaavat vähenivät, ohjatut WC-käynnit lisääntyivät. Ja sitten se, että oli tosi tärkeää, että me sitouduttiin tähän tekemiseen. Ja tämä, mitä mä nyt kerron tästä Koukkuniemestä, niin tämä on sitä aikaa, silloin kun lähdettiin mukaan siihen RAI-vertailukehittämiseen. Eli tänään on vielä myöhemmin puheenvuoro sieltä Tampereelta, että Leena Majamaa puhuu niin kuin tämänhetkisestä tilanteesta. Mutta tuosta on silloin aikanaan lähdetty. Ja sitten tämän mä oon ottanut tuolta THL ja RAI-vertailukehittämisen sivulta, tämä RAI-osaaminen. Että se tarkoittaa, että pystyy soveltamaan RAI-arvioinnista saatua tietoja ja omia taitoja tarkoituksenmukaisesti oikeisiin asioihin ja oikeaan aikaan hyvän hoidon, toiminnan ja palvelujen takaamiseksi. Ja tässä sivussa on ottanut tämmöisen kuvion, me on tehty tässä meidän RAI-verkostotiimissä tämmöinen kuvio tästä RAI-osaamisesta. Ja tässä on pohjana se Pennerin malli, se aloittelijasta asiantuntijaksi. Ja tässä kohtaa kannattaa aina olla, silloin kun lähtee mukaan tähän RAIhin ja RAI-vertailukehittämiseen, niin olla itselleen vähän armollinen. Eli ei siinä alussa tarvitse heti olla se asiantuntija, vaan antaa itselle aikaa siihen, että pääsee kiihin näihin asioihin, lähtee siitä, että on nämä asiakkaiden arvioinnit, miten ne lähdetään tekemään, miten keskittää siihen ne voimavarat, että se tieto on totta. Ja sitten pikkuhiljaa lähtee siitä kasvamaan asiantuntijaksi niin, että miten hyödyntää tätä RAI-vertailutietoja eri tasolla siinä operatiivisessa johtamisessa, taktisessa ja strategisessa johtamisessa. Mutta onnistuminen on mahdollista. Silloin kun me lähdetään niin kuin katsomaan niin, että me sidotaan koko päätöksentekoketju tähän käyttöön ja systemaattiseen tietoon. Ihan tuolta sieltä käytännöltä, kun ollaan siinä asiakastyössä, mutta myös ihan tuohon strategiseen johtamiseen. Tähän viimetteeksi olen ottanut tuolta THL-nettisivuilta tämän RAI-vertailukehittämisen. Siinä kun aloitin sitä, että mitä on RAI-vertailukehittäminen, niin tähän nyt sitten tulee niin kuin tähän loppuun, että mitä tämä on. Eli mä nostan täältä tuon, että tarjoaa työvälineen toiminnan arviointiin, kehittämiseen ja seurantaan sekä laadun parantamiseen. Ja niin kuin tuossa kuvassa on nuo ikääntyneet naiset, että toi ilo ja tekemisen riemu, että hyvä elämä toivoa palvelu. Kiitos, Rauha. Ja nyt. Ja nyt sitten kysymyksiä, kommentteja. Täällä on pari mikin kantajaa, että kun esitätte kysymyksiä tai kommentteja, niin toivotaan, että puhutte mikrofoniin ihan sen takia, että kun näitä nauhoitetaan ja kuulevat sitten muuallakin päin Suomea tai maailmaa. Olkaa hyvä. Kuinka moni on nyt aloittanut tämän RAIn tekemisen? Ja onko näin suuri osa se, joka on jo tehnyt pitempään tätä RAI-arviointia ja sitten hyödynnä tätä RAI-vertailutietoa? Mä oikeastaan voisin kysyä Rauhalta, joka on pitkän linjan RAI-osaaja, niin silloin kun siellä Koukkuniemessä aloititte, niin ensinnäkin se, että miten sai sitä vertaistukea. Nythän on hirveän paljon enemmän näitä käyttäjiä, mutta silloin tietysti alussa, niin se tuki, mistä se itselle saatiin. Ja toinen sitten se, että RAIssa on hirveän paljon mittareita ja erilaisia tunnuslukuja ja laatuindikaattoreita, niin mistä kannattaa aloittaa?
No, silloin, että kun oli esimiehenä ja silloin, että kun lähdettiin mukaan tähän RAIhin, niin olihan siinä itsellä niin kuin se haasteellinen rooteli siinä, että olisi pitänyt olla aina ne vastaukset kaikkea, ja sitten lähdettiin niin kuin yhdessä sen henkilöstön kanssa miettimään. Mutta kyllä mä muistan, että mulla oli suuri tuki ja apu, niin silloisessa Stakesissa, niin kuin nykyinen THL, niin Kaija Lindman. Että hälle mä usein otin yhteyttä ja kysyin, että miten mä tämän ymmärretään, mitä tämä tarkoittaa. Ja mutta kaikista tärkeintä on se yhdessä pohtiminen ja keskustelu. Eli sitten kun meillä oli niitä palautetilaisuuksia siellä Kokkuniemessä, niin kyllä se on se semmoinen, että se pitää niin kuin ajatella, että mitä tämä oikeastaan meillä tarkoittaa. Että, se, että kyllä se niin kuin sitä kautta oppii, kun pohditaan yhdessä ja mietitään. Joo, eli THL on sitä varten, että palvelee teitä ja meille toki voi lähettää kysymyksiä tai ottaa yhteyttä ihan koska tahansa. Eli jos joku askarruttaa, niin rohkeasti vaan. Ja mieluiten tietysti RAI sähköpostiin tai RAI puhelimeen, jota katsotaan sitten ihan päivittäin, eli sieltä ehkä nopeimmin saa kiinni. Sitten ihan yleisöstä kysyisin vielä sen, että kuinka monella on ihan irrotettua työaikaa, että voi omistaa sen RAIlle? Nostakaa kädet ylös. Joo, ja se on tietysti ihan mukava, niin kuin tuossa Rauhan esityksessä tulikin esille se, että se vaatii aikaa ja on hyvä se, että organisoituminen on kunnossa ja saa tehdä. Eli vielä ennen kuin Rauha tästä poistuu, niin kysyn vielä, että haluaako joku nyt kommentoida tai esittää kysymyksen? Siellä. Britta, näetkö? Iiris Pitkäaho Turusta. Mä haluaisin kysyä semmoisen, että siellä Koukkuniemessä pilotissa huomasitte, että hoitajien pitää olla sitoutuneet tähän, jota tämä toimii. Niin millä tavalla te saitte motivoitettua teidän hoitajia tähän RAIn tekemiseen ja sen toiminnan kehittämiseen? No, kyllähän se on aika pitkällinen työ, että kyllähän siihen alkuun kuuluu vähän se semmoinen vastustaminen ja miksi me tätä tehdään ja mitä hyötyä tästä on. Mutta se, että silloin kun se on työväline, että niin kuin hoitajana se että kokee sen, että kun tekee sen asiakkaan sen RAI-arvioinnin, eli sitä tietoa pystyy hyödyntämään siihen hoitamiseen. Ja myös se, mikä oli silloin, että kun, mikä koettiin näillä hoivaosastoilla, että kun oli aika raskaita osastoja siihen, kun ne asukkaiden toimintakyvyt oli aika lailla alentuneet ja tarvitti paljon apua näissä päivittäisissä toiminnoissa. Eli me pystytään tuomaan esille se työ ja miten siellä on, että siellä oli ihan laadukastakin työtä. Ja just niin kuin tuli niin kuin näkyvissä tuossa Koukkuniemen raportissa silloin aikana ja sitä työtä on viety eteenpäin. Mutta se jotenkin, jos ajatellaan, että mitenkään niin kuin se motivoituminen ja se sitoutuminen, niin kyllä se on sitä yhdessä pohtimista. Ja, että siihen ei ihan sellaista taikasanaa kyllä ole. Tai se on mun kokemus. Vielä haluaako joku esittää kysymyksen? Jos ei, niin kiitos Rauha.